ole vittu SIM-korttia. Nyt vittu tää tilanne täytyy saada auki. Miksei tää vitun ohjaan niinku... Ei tapahdu mitään. Avaa mulle tää vitun tilanne nyt, mä oon ihan kusessa. Oikeesti. Mikä se tilanteen nimi? Häh? Mikä se tilanteen nimi? No en mä tiedä, mut kusessa ollaan, kun tää ei toimi vittu. Ei tapahdu mitään tästä ohjaamista. Mikä Saa luontojen, niin me ei olla kusessa vittu. Ei, mut nyt vittu oikeesti kerro mulle, minkä takia tää ei niinku vittu ota näitä käskyjä vastaan. Tää on niinku vittu just semmonen tilanne. Tää on vaan vähän ärtsyy siitä. Tää on semmonen tilanne vittu, mistä mä en oikeesti tykkää. Tänään on mennyt kaikki vituksi ja sit joku vitun ohjain ei toimi. Nyt oikeesti vittu. Hoho. Ei tässä auta muuta vittu oikeesti kuin luovuttaa. Hypätä partsilta vittu. Ei vittu kun tääkin on niin matala saatana. Vittu ja toi pleikka lähtee mun mukana vittu ikuiseen lepoon saatana. Meinaan se on semmonen homma, että tän vitun ohjaajan sais ottaa mut käskyä vastaan oikeesti. En mä oo varmaan vittu niinku... Hetkinen. Nyt täytyy oikeesti miettiä vittu. Mikä tää tilanne niinku on oikeesti nimeltään. Tänään on niinku kusahtanut asiat vittu. Ja sit vittu kun mä haluun kuulla musiikkia, että mä rauhoitun, niin ei ohjaan ei sitten ota vittu käskyjä. Ei tapahdu mitään. Sitten kun sä otat ton käteen, niin sitten vittu se toimii ihan varmasti. Tää on just tätä. Voi vittu. Mä oon ihan kuusesta tän kanssa. Ei voi olla vittu totta. Huhhuh. Meinaa ottaa pumpusta tää saatanan pleikkari. Kiva kun olla vitu sydäri sen takia, että pleikka ei tottele. Mä haluaisin kuulla musaa, että mä vittu rauhoitun vähän. Ei viitteli pillereitäkään alkaa popsia saatana. Mutta musiikki voisi rauhoittaa silloin hetkeksi. Tai sitten... Mutta siitä ei puhuta. Tässä tilanteessa ollaan nyt oltu vittu puoli tuntia. Tää ei liiku. Tää ei liiku ja... No. Jatketaan yrittämistä.